Olemme nyt paljastamassa sen miehen muistopatsasta, jota enemmän kuin ketään toista. Saamme kiittää siitä onnellisesta kehityksestä, mikä maassamme on tapahtunut kuluneiden 17 vuoden aikana. Sillä hän jo loi sille kestävän pohjan. Presidentti J.K. Paasikivi saa nyt muistopatsaan lapseen, joka oli hänen nuoruusvuosiensa kotikaupunki. Me tiedämme nyt, että Suomi selvisi vaikeuksista, joiden alle meidän luultiin sortuvan. Sotakorvaukset suoritettiin. Siirtoväki asutettiin. Lappi rakennettiin. Jo vuonna 1948 pääsimme sodan aikana alentuneessa elintasossa vuoden 1938 tasolle. Ja vuodesta 1948 lähtien on elintasomme noussut lähes 60%. Kokonaistuotantomme on samaan aikaan noussut kaksinkertaiseksi. Nousu on korkeampi kuin keskimäärin Länsi-Euroopan maissa. Tämä kaikki ei ole tietenkään Paasikiven ansiota. Koko Suomen kansa on työllään ja uskollaan sen tehnyt. Mutta Paasikivi, enemmän kuin kukaan toinen, oli luomassa pohjaa maan rauhanomaiselle ulkopolitiikalle, joka on ollut myös kaiken taloudellisen edistyksen edellytys. Ottaessaan vastaan tasavallan presidentin viran vuonna 1950 hän lausui: tulevaisuus on hämärän peito. Kansan tulevaisuus riippuu kuitenkin viime kädessä kansasta itsestä. Sen siveellisestä ja henkisestä voimasta, sen uskollisuudesta itseänsä, omia ihanteitansa, omia valtiollisen ja kansallisen elämänsä perusarvoja kohtaan, eikä vähimmin siitä, kykeneekö se erottamaan maan elinkysymykset toisarvoisista ja yksimielisenä kokoontumaan kansan ja valtakunnan elinarvoisen ympärille. Poistakaamme nyt verho J.K. Paasikiven muistopatsaan yltä. Me näemme tässä Paasikiven ruumiillisesti kookkaan ja henkisesti mittavan olemuksen, joka kuvastaa voimaa, jäykkyyttä ja päättävyyttä. Tämä patsas kertoo jälkipolville suomalaisesta valtiomiehestä, joka pelasti maan vapauden ja itsenäisyyden sekä johdatti kansamme henkisestä masennuksesta ja epätoivosta uuden tulevaisuuden uskoon ja vakiintuviin rauhanaikaisiin oloihin. Suomen kansa siunaa hänen työtään ja muistaa.